Arvoisa puhemies,
Hyvät Suomen kansan edustajat. Ärade talman, bästa representanter för Finlands folk. Perustuslakimme viimeisin uudistus tuli voimaan vajaa vuosi sitten, virkakauteni alkaessa. Tuo muutos päätti pitkän kehityksen, jonka tuloksena hallitusmuotomme parlamentaariset piirteet ovat vahvistuneet. Uudistettu perustuslakimme henkii parlamentarismin lisäksi myös yhteistyötä. Olen oman työni osalta pyrkinyt seuraamaan lainsäätäjän tahtoa ja edistämään parlamentaarisen katteen syntymistä. Luotan, että nyt alkavilla valtiopäivillä voimme jatkaa tätä hyvin käynnistynyttä yhteistyötämme eduskunnan kanssa. Olen pitänyt käymiämme keskusteluja ja toimivia epämuodollisiakin yhteyksiä erittäin hyödyllisenä, ja toivoakseni te olette kokeneet samoin. Uudistuksen valmistelun ja säätämisen yhteydessä käytiin monipolvista keskustelua siitä, miten ulkopolitiikan johtamisen yhteistoimintalauseke oikeastaan on tulkittava, ja esitettiin jopa epäilyjä, että mahtaakohan se alkuunkaan toimia. Perustuslakihan säätää, että Suomen ulkopolitiikkaa johtaa tasavallan presidentti yhteistoiminnassa valtioneuvoston kanssa. Ainakin minulle on ollut helpotus havaita, ettei sanan selittämistä, saati juristeja, ole tarvittu, on vain toimittu ja hyvässä yhteisymmärryksessä. Se onkin ollut tuiki tarpeen, sillä rajanveto ulkopolitiikan ja EU-asioiden välillä alkaa olla veteen piirrettyä viivaa. Tätä asiantilaa perustuslakivaliokuntakin aikanaan korosti omassa lausunnossaan. Maassa on noussut tuntuvaa uutta huomiota ulkopoliittiseen keskusteluun hyvin aiheellisesti. Eduskunta aloittaakin pian turvallisuus- ja puolustuspoliittisen selonteon käsittelyn, ja keskustelu täällä antaa varmasti myös uutta ajattelemisen aihetta. Ett påtagligt nytt intresse för den utrikespolitiska diskussionen har uppstått i vårt land med all orsak, enligt mig. Riksdagen inleder snart sin behandling av den säkerhets- och försvarspolitiska redogörelsen, och diskussionen här kommer säkert också att ge något nytt att tänka på. Minusta keskeisimmät kysymykset tiivistyvät kahteen. Toinen kaukaa, miten globaalin tilanteen arvioidaan kehittyvän, ja toinen läheltä, miten resurssimme riittävät, jotta voimme jatkossakin ylläpitää puolustuksemme keskeiset periaatteet, yleisen asevelvollisuuden, koko maan puolustamisen ja liittoutumattomuuden. Eduskunnan palaute on todella tärkeä. Mutta ulkopoliittista keskustelua on syytä ylläpitää selontekojen väliaikanakin. Maailma muuttuu niitä tiheämpään tahtiin. Ajatuksenani on rakentaa toistuva ulkopoliittinen fundeeraustapaaminen, johon toivon eduskunnan ja monien muiden asiasta kiinnostuneiden osallisuutta. Myönnän toki, että idea on anastettu suoraan naapurilta. Hyvät kansanedustajat, tarinan mukaan aikanaan Noa jakoi maailman poikiensa kesken kolmeen osaan. Erityisen hyveellinen heistä, Jafet, sai Euroopan, ja sitä mukaan pikkuhiljaa tulkittiin muiden maanosien olevan alisteisia suhteessa Eurooppaan. Meistäkin tuli eurooppalaisia, ja mitäköhän muuta voisimmekaan olla. Suomalainen demokratia, oikeusjärjestys, tapamme elää, etiikkamme, kaikki ne ovat eurooppalaista perua. Aivan samalla tavalla kuin muissakin Pohjoismaissa. Kun pidämme omasta perinteestämme kiinni, pidämme samalla kiinni eurooppalaisuudesta. Uusi maailmanjärjestys on muokkautumassa.
Sen lopputulosta on vaikea ennustaa, mutta varmaa on, että parasta se on kohdata osana suurempaa yhteisöä. Olkoon se meillekin Eurooppa. Euroopan unioni ei suinkaan ole virheetön. Euroalueella on ollut ongelmia suureksi vahingoksi asti, ja jälkikäteen on vaikea käsittää, miten terveen taloudenpidon järki on voinut täysin unohtua niin politiikan kuin rahoitusmarkkinoiden toimissa. Liian velan ottajia on moitittu, mutta yhtä moitittavaa on ollut liian velan antaminen. Europeiska unionen är på intet sätt felfri. Det har förekommit problem inom euroområdet som ren av orsakat stor skada. Och i efterhand är det svårt att förstå hur man helt kunnat glömma det sunda förnuftet i den ekonomiska förvaltningen på såväl den politiska arenan som finansmarknaden. Man har klandrat den som tagit för stora lån, men lika klandervärt är det att ha beviljat allt för stora lån. Minusta on oikein, että Suomi on nostanut ääntään ja johdonmukaisesti esittänyt ja vaatinut käyttäytymistä, joka palauttaisi keskinäisen luottamuksen. Siitä euroalueen tulevaisuudessa on keskeisesti kysymys. Eikä olisi ollenkaan pahitteeksi, vaikka taas naulattaisiin teesejä, tällä kertaa Brysselin oveen ja hyvän hallinnon edistämiseksi. Sopimuksiakin voidaan tarkastella, mutta muutokset eivät voi lähteä yksittäisen jäsenmaan tarpeesta, vaan kokonaisuuden edusta. Eurooppalaiset ovat nyt valinkauhassa. Enää ei riitä pelkästään tuudittautuminen upeaan, ennen niin ylivertaiseen läntiseen perinteeseen. Jafetin aika on ohi. Toisenlaisista perinteistä tulee nyt 6 miljardia ihmistä, jotka hekin oikeutetusti hakevat hyvinvointia. Näitä kulttuureja on hyvä oppia ymmärtämään, kun keskinäinen riippuvuus ja kanssakäymisen tarve yhä kasvaa. EU:n ulkosuhteissa Suomella on tärkeä työsarka. Se on Euroopan ja Venäjän yhteys, jossa on paljon parannettavaa. Suomen aloite pohjoisen ulottuvuuden ohjelmasta oli onnistunut ja on hyvä, ettei sitä ole päästetty hyytymään. Onnistunut se on ollut konkreettisesti, Itämeren asia on edennyt. Onnistunut se on ollut myös toimintamallina. Venäläiset ovat aidosti mukana, kun yhdessä sovitaan ohjelmasta. Jatkossa arktinen yhteys nousee yhä tärkeämmäksi. On syytä pohtia, miten pohjoisen ulottuvuuden hyviä kokemuksia tai sen tavoitteita voidaan hyödyntää tai suorastaan liittää arktiseen toimintaan. Nästa riksdagsledamöter vid ekonomiska forumet i Davos talade man mycket om konkurrensförmöga. Det verkade i själva verket som om alla uppmuntrade varandra att förbättra sin förmåga. Vid första anblicken verkar det som en nollsummespel. Men det är nödvändigtvis inte det i alla sammanhang. Jag tar nu upp energiekonomin som exempel. Davosissa talousfoorumissa puhuttiin paljon kilpailukyvystä. Itse asiassa vaikutti siltä, että kukin kannusti toinen toisiaan parempaan kilpailukykyyn. Äkkiseltään se vaikuttaa nollasumma peliltä, mutta ei se sitä välttämättä ole. Otan nyt esiin energiatalouden. Ymmärrys tai oikeastaan ymmärryksen puute energiataloudesta on hämmentävä osa maailman lähihistoriaa. Tarkoitan esimerkiksi sitä, että muutama vuosikymmen sitten suuri murhe oli se, että öljy loppuu, ja niin piti käydä jo moneen kertaan tähän mennessä. Nyt kun fossiilista energiaa tuntuu löytyneen jopa vuosisadaksi, murhe onkin siinä,
että jos sen polttamista nykymalliin jatketaan, loppuukin elämä ennen öljyä. Kansainvälinen yhteistyö ilmastonmuutoksen torjumiseksi etenee tuskaisen hitaasti. Finanssikriisi ja sen nostattamat kulutuskehoitukset olivat suorastaan henkinen taka-askel. Saksan ja Japanin päätökset ydinvoimasta luopumisesta saattavat merkitä suurta käännettä. Eivät päätökset ehkä sellaisenaan, niistä on varmasti montaa eri mieltä, vaan niiden nostattama haaste, mistä korvaava energia. Paluu perinteiseen fossiilisten käyttöön olisi mahalasku. Siirtyminen uudistuvaan energiaan ja pitkälle edistyneeseen päästöjen puhdistusteknologiaan olisi merkittävä malli koko maailmalle. Suomen ääni ilmastonmuutoksen torjumisessa kuuluu myös näkyvän osaamisen kautta. Siinä me olemme päälukuamme suurempi. Suomen ja suomalaisyritysten kannattaa nyt ponnistella ympäristöteknologian alalla. Saksan haaste kun merkitsee kovaa osaamisen kysynnän kasvua. Eduskunta, te, arvoisat kansanedustajat, olette kevään aikana vaativan tehtävän edessä. Taloudesta, velasta ja kestävyysvajeesta on jo kuultu paljon puhetta. Nyt odotetaan enää, mitä hallitus ja eduskunta tekevät. On niin ennenkin ollut. Muistan hyvin, miten pääministeri Ahon porvarihallituksen aikana tässä salissa porvarihallitus esitteli leikkauslistoja ja pankkitukea. Ne kylmäsivät esittäjiäänkin ja jokaista kuulijaa, mutta ne tehtiin, koska tekemättä ei voitu jättää. Muistan vähän sen jälkeen tässä salissa, miten pääministeri Lipposen sateenkaarihallitus esitteli leikkauslistoja. Ne olivat vielä mittavampia, eikä hyinen hellittänyt. Mutta ne tehtiin, koska tekemättä ei voitu jättää. Muistamme myös, miten päättäväisesti suomalaiset tekivät työtä laman voittamiseksi ja onnistuivat siinä. Emme saa unohtaa, että liian raskaan taakan jäivät kantamaan monet yrittäjät ja pysyvästi vaille työtä jääneet ihmiset. Ajat muuttuvat ja niiden mukana myös ongelmat ja tekemisen tarpeet. Mutta sama on se, että on oltava tahtoa, vaikka mennä läpi harmaan kiven, kun asiamme sitä vaatii. Tätä teiltä nyt odotetaan, koska tekemättä ei voi jättää. Ärade talman, bästa representanter för Finlands folk. Till slut några ord om demokratin och samhällets enhetlighet i Finland. Det är stora värden. Det bygger inte på likhet utan på respekt för andra individers mänsklighet och tankar. Dessa insikter kan vi kräva av dem som kommer annanstans ifrån eller som tänker annorlunda, bara vi själva lever upp till dem. Om man i en demokrati främjar sin sak genom att använda våld i ord eller handling, är detta våld riktat mot alla. Jag vill lyckönska riksdagens presidium med anledning av det förtroende ni visats. Tacka er alla för ett gott samarbete samt önska er framgång och visdom i ert krävande arbete. Arvoisa puhemies, hyvät Suomen kansanedustajat, aivan lopuksi suomalaisesta demokratiasta ja yhteiskunnan eheydestä. Ne ovat suuria arvoja. Ne eivät rakennu samanlaisuudelle, vaan toisen yksilön ihmisyyden ja ajatusten kunnioittamiselle. Tätä oppia voimme vaatia muualta tulevilta tai toisin ajattelevilta, kunhan itse sitä noudatamme. Jos demokratiassa ajaa asiansa väkivaltaa käyttämällä sanoissa tai teoissa,
Se on väkivaltaa kaikkia kohtaan. Pyydän saada onnitella puhemiehistöä samanne tuen johdosta, kiittää hyvästä yhteistyöstä ja toivottaa samalla teille kaikkia menestystä ja viisautta vaativassa tehtävässänne. Jag förklarar år 2013 riksmöte öppnat. Julistan vuoden 2013 valtiopäivät avatuiksi. Arvoisa tasavallan presidentti, ärade republikens president. Kiitän teitä vuoden 2013 valtiopäivien avauspuheesta. Puheenne sanoma otetaan eduskunnassa vakavasti ja mielihyvin vastaan. Kuten totesitte, hallitusmuotomme parlamentaariset piirteet ovat perustuslain uudistuksissa vahvistuneet. Muutokset ovat tapahtuneet asteittain ja niihin on sopeuduttu hyvin. Presidentillä on säilynyt tärkeä roolinsa ulkopolitiikan johtajana yhteistoiminnassa hallituksen kanssa. Vuosi sitten tapahtunut perustuslain viimeinen muutos korostaa puolestaan eduskunnan asemaa tilanteessa, jossa presidentti ja hallitus eivät löytäisi ulkopolitiikassa yhteistä linjaa. Tällainen erimielisyys ei ole todennäköistä eikä toivottavaa. Yhteistoiminta on se avainsana, jolla asioita pitää hoitaa ja johon eri toimijoilta vaaditaan aikaa ja keskinäistä arvostusta. Jotta eduskunta voi tehdä oman osuutensa ulkopolitiikkamme hoidossa, sen tulee olla ajoissa riittävästi informoitu ja vaikutuskykyinen. Eduskunta tervehtiikin ilolla tapaanne aloittaa viranhoito ja korostaa keskustelujen sekä avointen mielipiteiden vaihdon merkitystä myös ulkopolitiikan saralla. För att riksdagen ska kunna sköta sin andel av vår utrikespolitik och ha tillräckligt inflytande måste den få adekvat information i rätt tid. Riksdagen har med glädje noterat hur ni har inlett ert uppdrag med betoning på vikten av att kunna utbyta åsikter också i utrikespolitiska frågor. Olette aloittanut ulkopolitiikan johtajuuden ja sen edellyttämän yhteistyön vahvalla tavalla. Uskon, että yhteistyö eduskunnan ja teidän, kuten edeltäjännekin kanssa, tulee sujumaan hyvin ja Suomen kansan parhaaksi. Eduskunta on puoleltaan valmis osallistumaan ulkopolitiikan fundeeraukseen myös uusilla työtavoilla. Turvallisuus- ja puolustuspoliittinen selonteko on alkavan valtiopäivävuoden suuria asioita. Selonteon isot linjaukset, yleinen asevelvollisuus, koko maan puolustaminen ja sotilaallinen liittoutumattomuus saavat eduskunnassa laajan kannatuksen. Selontekoa on sanottu myös yllätyksettömäksi. Joutuu kysymään, onko se vika vai ansio, että selonteko ei sisällä suuria mullistuksia. Eikö juuri ulko- ja turvallisuuspolitiikassa jatkuvuudella ja ennustettavuudella ole erityinen merkitys? Naapurimme voivat luottaa siihen, että Suomi toimii vakaasti ja ennustettavasti. Vastaamme oman maamme puolustamisesta ensisijassa itse. Puolustuksen voimavaroista on oltava valmis niistäkin puhumaan, jos haluamme säilyttää puolustuksemme uskottavuuden. Suomalaistenkin turvallisuus rakentuu kaukaa rajojemme takaa. Maailmassa, joka on yhä enemmän yksi kylä kuin useita eristäytyneitä valtakuntia. Siksikin kehitysyhteistyö, maailmalla läsnäolo ja vaikuttaminen sekä maailmantalouden uudet pelisäännöt ovat etujemme mukaisia. Juuri nyt turvallisuuspolitiikassamme voimakkaammin kehittyy pohjoismainen yhteistyö. Yhteistyö pohjoismainen kesken tuntuu tänään kovin vähän yllätykselliseltä. Vuosikymmenten takaa katsottuna pohjoismainen yhteistyö näytti kuitenkin vain kaukaiselta kangastukselta. Sitoutumisesta asiaan kertoo se, että pohjoismainen parlamentit valmistautuvat tänä keväänä käymään pohjoismaista puolustusyhteistyötä koskevan parlamenttikeskustelun yhtäaikaisesti.
Suomalaisuus ja siihen liittyvä kansallistunne syntyivät pitkälti 1800-luvulla. 1900-luku toi tietoisuutemme vahvan pohjoismaisen yhteenkuuluvuuden. Eurooppalaisuus on aina ollut perinteessämme läsnä, kuten sanoitte, mutta laajojen kansalaispiirien tuntona se taitaa olla tämän vuosituhannen ja viimeisen parinkymmenen vuoden asioita. Under framför allt 1800-talet uppkom stämningar av finskhet och nationalkänsla, medan 1900-talet förde med sig en stark nordisk samhörighet. Känslan av att vara europeer har alltid funnits där, men det är nog först under det här årtusendet och i synnerhet under de senaste decennierna som det har slagit rot i det finländska samhället. Euroopan unioni hakee nyt itselleen uutta suuntaa. Finanssikriisistä toipuva yhteisö on jälleen suurten ratkaisujen edessä. Unioni ei todellakaan ole valmis. Tähän keskusteluun toivotetaan myös suomalaiset mukaan. Ei saata olla pahasta tunnustaa, että harvalla taitaa olla hallussaan sellainen yksi viisasten kivi, jolla kaikki ongelmat ratkeaisivat. Siksikin kansalaiset mukaan ottavaa keskustelua ja linnaleirit ylittävää vuorovaikutusta tarvitaan. Nostitte Euroopan unionin pohjoisen ulottuvuuden politiikan keskeisesti esille. Arktisen yhteistyön ja pohjoisen ulottuvuuden kehittäminen käsikkäin ovat asioita, jotka ansaitsevat kaikkien tuen. Suomi on ollut uusiutuvan energian suurmaa. Onhan maamme jo pitkään ollut kolmen suhteellisesti eniten uusiutuvaa energiaa käyttävän EU-maan joukossa. Suuri ansio tässä on ollut metsäteollisuudellamme ja sen energiaratkaisulla. Muutakin ja enemmän pitää tehdä. Yksi haasteemme on, miten toimia niin, että ympäristövastuunsa tunnistava, moderni teollisuus voi jatkossakin sijoittua Suomeen ja tarjota työtä sekä hyvinvointia koko kansakunnalle. Tänä vuonna Suomessa on kansanvallan merkkivuosi. 150 vuotta sitten, vuoden 1863, valtiopäivät käynnistivät maassamme säännöllisen valtiopäivätoiminnan. Syntyi asteittainen kehitys, jossa kansalaisten vaikutusmahdollisuudet ja keskeiset hallintoelimet saivat muotonsa. Tuo kehitys jatkuu edelleenkin. Uusi perustuslakimme avaa eduskunnan työtä. Näille valtiopäiville käsittelyyn tulee ensimmäinen kansalaisaloite uudeksi lainsäädännöksi. Talouspolitiikassa kevään aikana on aidon pohdiskelun paikka. Millä panoksella synnytämme uutta kasvua, turvaamme vanhoja ja synnytämme uusia työpaikkoja? Ja millä panoksella välittömästi vähennämme velkaantumista ja tasapainotamme budjettia? Olemme Suomessa sen saman keskustelun äärellä, jota muualla Euroopassa ja Yhdysvalloissa on käyty jo pitkään. Ja tälle linjanvedolle ratkaisujen kevät on tämä kevät. Aikaa ei todellakaan ole tuhottavaksi. Suomalaisen yhteiskuntaan liitetään usein vahva neuvottelemisen ja sopimisen kulttuuri. Suomalaisuuteen puolestaan liitetään sinnikkyys, jota kutsutaan myös sisuksi. Sopimisella ja sisulla Suomi on selvinnyt monesta vastoinkäymisestä vuosikymmenten aikana. Sopimista ja sisua me tarvitsemme tänäänkin, tai kuten te sanoitte, kykyä mennä vaikka harmaan kiven lävitse. Tänään katseet suuntautuvat työmarkkinoihin. Ilman kykyä yhteistyöhön ja aivan erityisesti työmarkkinayhteistyöhön ei kansakunta selviä. Siksi on syytä toivoa, että työmarkkinajärjestöt osaltaan laittavat asioita nekin tärkeysjärjestykseen ja lunastavat ne odotukset, jotka järjestöihin tänäänkin kohdistuvat. Aikaa ei täälläkään ole tuhlattavaksi saakka. Olisiko maaliskuun kihlaus liikaa toivottu? Arvoisa tasavallan presidentti, kansanvaltaan kuuluu sananvapaus, oikeus ilmaista itseään ja vaikuttaa pelosta riippumatta. Jos demokratiassa ajaa asiansa väkivaltaa käyttämällä, sanoissa tai teossa, se on väkivaltaa kaikkia kohtaan. Se on painokkaasti sanottu. Kun me aikoinamme lähdimme koulutielle ja yhteiskunnalliseen vaikuttamiseen, saatoimme tehdä sen turvallisin mielin ja ilman
pelkoa. Sellaisen Suomen haluamme säilyttää myös tuleville polville. Pienellekin yritykselle väkivallan sanella yhteiskunnan keskustelua ja kehityksemme suuntaa on laitettava heti stoppi. Yttrande frihet är en del av demokratin. Rätten att utan rädsla kunna uttrycka sin åsikt och påverka. Om man i demokrati främjar sin sak genom att använda våld i ord eller handling är detta våld riktat mot alla. Det var allvarliga ord. När vi en gång som barn började i skolan eller senare ville börja påverka samhället kunde vi göra det trycka till sinnes och utan ängslan. Det är ett sådant Finland vi vill att också de framtida generationerna ska kunna njuta av. Vi måste omgående sätta stopp för minsta lilla försök att genom våld diktera samhällsdebatten eller samhällsutvecklingen. Ärade republikens president, låt mig en gång tacka er för de angelägna tankar ni gav uttryck för i ert öppningsanförande och samtidigt framföra riksdagens hälsning och försäkran om högaktning. Arvoisa presidentti, pyydän sanoa vielä kerran kiittää teitä avauspuheenne tärkeistä ajatuksista ja samalla esittää teille eduskunnan tervehdyksen ja kunnioituksen vakuutuksen.